Mun nimi on Sebastian Sorsa ja tämä on Next Gen. Tänään me ollaan Kauppi Sports Centerissä Tampereen Ilveksen vieraana. Tarkoitus on tavata IPAn kivikovan juniorimyllyn kenties suurin lupaus, Nathan Skyttä. Jallu Vissin johtamassa nuoressa ryhmässä on hyvä kehittyä kohti Veikkausliigan huippua. Joukkueen tähtiin lukeutuva Lauri Alamyllymäki onkin sopiva henkilö kertomaan pelikaveristaan. Miten sä, Lauri, kuvailisit Naattia jätkänä ja pelaajana? No, jätkänä Naatti on aika viilipytty niin kuin pelaajana. Se ei pienestä hetkahda, tuntuu, että välillä aina, että mitä se edes miettii. Ja sit semmonen niin kuin hyvä huumorintaju, semmoinen lakoninen, sopii tamperalainen huumorintaju. No, pelaajana varmaan kaikki, ketkä on nähnyt Naatin pelaavan, niin tietää, että sitä on ihan kiva katsoa, että piru taitava jätkä on kyseessä. Jos tolleen niin kuin ihan teknis-taktisessa mielessä, tuleeko sieltä joku erikoisominaisuus, mikä osuu sun silmään Naatissa? No, varmaan se niin kuin kyky vaihtaa suuntaa periaatteessa mistä asennosta vaan, että aina pallo pysyy mukana ja se, että niin kuin sitä, jos puolustaa Naattia vastaan, niin se on aika vaikea pitää niin kuin loppuun asti, että tuntuu, että sä saat sen niin kuin ajettua vaikka huonoa asentoa tai muuta, niin aina pystyy kääntyä ja vaihtaa suuntaan ja niin kuin pienestä tilasta matala painopiste, niin pystyy tökkiä syöttöjä tai laukauksia niin kuin nopeasti. Onko se niin, että tehoja pitää löytyä, että ei riitä vaan, että näyttää hyvältä siellä kentällä? Totta kai se on, että siitä se kuitenkin aina kyse jalkapallossa loppupeleissä, että ehdottomasti. Nathan Skyttä on poikkeuksellinen pelaaja hyökkäyspään erikoisominaisuuksiensa takia. Taito kuljettaa palloa, ohittaa vastustajia ja luoda tilanteita älykkäillä oikea-aikaisilla syötöillä tekee nuorukaisen pelaamisesta paitsi viihdyttävää, myös tehokasta. Mukava kuulla, miten Naatti arvioi itse itseään. No niin, Naatti, mitä äijällä menee tää? Ei mitään, kaikki hyvin. Koulupäivä ja reenit pulkassa. Miten tärkeetä jalkapallo on sulle? No, se on aika tärkeetä. Joo, joo. Kyllä se vähän olisi tyhjää päivisessä, jos futista. Että en mä tiedä, miten mä sitten tekisin, jos mä pelaisin. Että niin kuin ammattimaisesti suhtaudun, mutta onhan se tosi kivaakin. Joo, joo. Kiva tulla reeneihin ja sitten vähän pelata jotain naulakkopalloa ennen reenejä ja sitten hengata kavereiden kanssa ja käydä saunassa. Kyllä. Mitä ne on tarkalleen ottaen ne asiat siellä kentällä, mitkä erottaa sut omasta mielestä muista? Pallotatsi on aika hyvä ainakin tällä. Ja sit se, että pystyn aika hyvin niinku lukemaan sitä, että mitä se vastustaja tulee siihen. Yleensä ne niinku, sun näkee, että vähän pienempi pelaaja saattaa just tulla silleen rynnäten siihen. Et eka tatsi pitää olla hyvä. Ja sit se, että vaikka on pieni, niin pitää pystyä niinku laittaa se kroppa niinku vastustajan ja sitten pallon väliin. Että ei se sitten niinku läpi voi mitenkään tulla. Mä en ole ehkä mikään niinku kaikista nopein pelaaja. Mut silleen, että mun niinku lähtönopeus on aika nopea. Ja mä oon aika ketterä. Ja sitten varmaan se, että mulla on aika paljon kentällä itseluottamusta. Että jos sinne lähtis pelkään, mä veikkaan, että mä olisin aika farssi. Siis se, että tavallaan, että Suomessa tulee tosi vähän sellaisia pelaajia, jotka osaa niinku kynällä niinku mennä miehestä ja toisesta ohi ja mennä jostain ahtaista väleistä 2-3 jätkää haasta, niin kuin sä itsekin kerroit. Ja siinä on semmoista, tiedäksä, Robben, Ribery, Messi-tyyliä. Ja mä muistan, mä olin itse pikkupoika semmoinen, että mä vaan kynäli enkä syöttänyt kellekään. Sitten kun mä tulin miesten peleihin, niin mä opin läksin, että okei, mä en ole tarpeeksi hyvä tähän, syötin viereen ja takaisin. Mutta äijäs on semmoista, nyt veikkausliigatasolla, että sä pystyt ohittamaan. Miten sä koet sen itse, kun sä saat pallon, niin että sä pystyt ohittamaan pelaajia? Niin onko se sulle silleen luontevaa? No, jos mä saan pallon keskikentällä, niin yleensä vastustajat on silleen, niin kuin ne ryntää vähän enemmän. Ja sillä on jotenkin helppo niin kuin lähteä vastahyökkäykseen. Ja sitten toi, että jos viimeisellä kolmanneksella, niin sit se ei välillä ehkä ihan siihen riitä vielä. Musta tuntuu, että niin kuin Jallukin niin kuin se antaa mun yrittää niitä. Et se varmasti kyllä, niin kuin mä oon kuullutkin siitä, että kannattaisiko välillä vaan olla nöyrä ja heittää se pallo sitten vaikka niin kuin tunneliin sinne, että nostaa paketti ylös eikä lähteä sinne
keskialoilla driplaa, mutta sitten jos se onnistuu, niin se on sitten niin aika iso hyöty joukkueelle, että pääsee hyökkäykseen. Kyllä. No mikä on sellainen pikkupojan unelma? Mikä on sulle kovin mahdollinen juttu, mitä sä voisit futiksessa saavuttaa? Varmaan just Champions League. Joo. Et vaikka nyt jotain lohkopelejä päin se pelejä, niin on varmaan semmoinen, että jumalauta, että nyt ollaan isoilla kentillä. Että just näin. Siitä ei mene isommaksi enää. Näiden milleniaalien päässä itseluottamusviisarit ovat sen verran positiivisesti vinksallaan, että heillä ei tunnu paljon rajoja olevan. Näyttäkää niille naattia, kumppanit.